Terve! Täältä tullut Kainuun korpielämää, niin mä oon nyt kuvaamassa tässä murtomäkkeä, niin lähettäpä kylän raittia kahtomaan, että mitä siellä näkyy. Kohta lähdetään körryttämään. Mitä täällä on, vai onko täällä mitään? Vähän rätistä nyt kyllä, mutta kun minä otan tuo mikin tuohon paremmin. No niin, nyt me lähdetään. Lähdetään körryttelemään. Joo, tässä on Talvivaara menevä rautatie ylikäytävä. Niin ei tule junnaa, niin silloin myö mennä. Mitäpä myös siihen jäädään odottamaan. Katsotaan, että mitä tältä tullaa. Mutkia tälläkin tiellä on hyvin paljon, että mutkan jälkeen. Siinä 40 rajoitus loppuu ja nyt me saadaan vähän lujemmin ajoa, mutta tässä on nyt vielä semmoista, että ei ole talojakaan, mutta kohta niitä joku talo aina on täällä. Tämmönen se on tämä murtomäen seutu kohta. Päästään siltä nyt pikkunen talo näkyy tuossa oikealla puolella. Taittaa olla kesäasunto se. Kohta siltä tullaan rautatien ylikäytävä tässäkin. Etelään menevä ja pohjoiseen menevä liikenne siinä. Olisi mukava kun junaa sattuisi, mutta eihän se tietysti satu. On täällä joku talo vielä, tuossakin on ihan vielä, ei ihan kaikki ole autioon. Ihan hyvä juttu, että täällä on asukkaita. Tänne on vissiin tullut ihan uusia asukkaita nyt viime aikoina. Tännehän ne suunnittelee paljon tuulivoimaloita. Sekat satakunta melkein taittaa tulla. Tänne meidän korppeen. Nyt tullaan tämä rautatie ylikäytävä, mutta katsotaan, että tuleeko junnaa, mutta ei taida junnaa tulla nyt tässä. Ei ainakaan punaisena palaa valoon. Pitää sitä aina katsoa tarkkaan, että ei vain sitä tule. Se on huono homma junan kanssa yhteen lötkäyttää. Joo, tuossa oikealla puolella on vanha kauppa vissiin joskus. 50-60-luvulla ollut kauppoja. Ja niin, ja tuossahan oli niitä asemarakennuksia vähän ennemmin. Tässäkin on vissiin kauppa ollut aikoinaan. Että kauppahuoneistoja. Kyllä se tämäkin on. On täällä taittaa olla enimmäkseen kesäasuntoja ollut. On ihmiset lähteneet, että on täällä ihan asuttavia talojakin joku aina. Tuossa on komia tuommoinen vanha rakennus tien varissa. Tässä on nyt talorypäs ihan kummallakin puolella. Aika paljon taloja. Tuolla on meidän kylätalo. Murtsikka tuossa oikealla. Tie on tukossa, murtsikka. Minä joskus tuon viitan tein siihen. Siinä on vanha heinälaatu. Tuolla on vanha koulu tuolla oikealla puolella, oli vähän kauempana. Se on joskus varmaan 50-luvulla ollut koulun käytössä. Ei sitä kovin vilskettä näytä täällä murtomäessäkään olevan, että aika hiljainen on kylää tie. Tästä mennään nyt Tikkaharjun tielle vasemmalle mennä ja oikealla on sitten Pirttimäki. Päästään Viitostielle tuosta oikealta
Mutta mennään nyt vasemmalle. Ja tuossa vasemmalla on jonkun matkan päässä on vanha kansakoulu, mutta se on tuolla kauempana oikein. Iso tiilinen rakennus. On ollut monta rakennusta. Se on ihan rappiotilassa. Eikä sitä näyttäisi tie. Eli tuolta näkyy kaukkoa, mutta ei se kamera ylety siihen. Joo, tämmönen tämä on tämä Murtomäki tässä nyt. Vain metsä taivalta alkaa nyt olla, että ei ole mitään muuta. Ei ole. Ei ole asutusta. Lakkasoita täällä voisi olla. Täällä Murtomäessä talvella, kesällä tarkoitan. On siis talvellakin, jos sillä haluaa katella. Ja käppäillä siellä. Joo, tämmönen tämä on. Täällä on vähän soeta ja metsiä on täältäkin hakattu aika aktiivisesti. Joo, täällä se nyt Murtomäessä seikkailtiin nyt tänä päivänä ja niinpä me taitaan päättää nyt tähän, niin tuossa oikealla puolella on metsät lähtee. Tässä on liittymä, niin me voidaan kääntyä sitten pois. Joo, ei muuta kuin hyviä päivänjatkoja kaikille. Ja tämmöiset oli nyt Kannun korpielämä. Jutut tältä päivältä. Kiitoksia.